Joo, maanantaita vaan kaikille. Päivä taas pulkassa. Kävin S-Marketissa. Margariinit on loppu, melkein loppu. Täytyy vähän juustoakin ostaa välillä tota alkuperäistä Oltermannia. Nää on näköjään vieläkin tarjouksessa, nää vanlaitit. Niin. Fun Lightia pitää olla. Nyt juodaan Fun Lightia. Sitä ei moneen vuoteen tullut juotuukaan. Mitäs muuta? Maitojauhe on loppu. Saa kahvin kanssa. Sitten vähän hetelmää. Omppupussi. Sitten tällaista helppoa ruokaa tuonne päivähoitopaikkaan, niin ei tarvii joka päivä kanniskella. Iso pussi lihapiirakoita, näin pärjää ainakin viikon. Sitten munaa. Sitten vähän herkutellaan niin muutama makrillifilepurkki. Tää on 5/5 tää makrilli. Tää on parasta. Parasta A-ryhmää tämä makrilli. Nimenomaan tämä. Kallestahan tääkin on. Mitähän tää nyt on euro. Oliko 30 senttiä purkki. Tällaista pientä täydennystä. Eiköhän näillä viikon pärjää. Ei mulla muuta. Helteet jatkuu taas.